Moikka! Tänään me tehdään maisteluvideo. Meillä on erilaisia lakuja ja sitten joku tollanen. Tällainen plain plaster. Siellä on apple, blueberry, watermelon ja lemon. Ja nämä kaikki on siis kirpeitä. Oho! Sitten on tällainen popkermatoffe, pandan. Toi on mulle ihan uutuus. Fatser original. Lakritsipatukka. Muumin mustikkavadelma lakritsipatukka. Turkin pippuri lakritsipatukka ja dumle patukka. Okei. Ja maistetaanko ekana vaikka tätä? Dumle. Meillä on sitten tuolla vettäkin, että voidaan ottaa sitten vähän vettä, jos tuntuu siltä, että niin. Välillä otetaan. Nyt on dumle suussa. Aika makeeta. Joo. Tämä avaussysteemi ei oikein toiminut. Tämä tuntuu mun mielestä ihan liian makealta. Niin munkin mielestä. Et 3,5/5. Joo, ja sitten semmoinen tahmee. Joo. Se helposti ja hampaisin kiinni. Ja vähän rakeine. Ei en mäkään anna siitä, kun maksimissaan 3 miikka. Seuraavaksi meillä on Turkish pepper ja se näyttää tältä sisältä. Ja tää oli tosi hyvä avaustekniikka. Sait helposti auki. Joo. Hyvä. Nyt meillä on tää Turkish pepperi suussa. Tää avaustekniikka oli ihan hyvä. Se, mikä me sanoin. Mutta toi maistuu ihan tervalle. Joo. Ei hyvä. Pettymystä. Niin. Ei tää ole sellainen oikein kuin ne turkinpippurikarkit. Tässä oli, mulle tuli vähän semmoinen niin kuin saippuainenkin maku suun alkuun. Ehkä 2,5/5. Niin. Niin mä annan saman 2,5. Se ei täyttänyt meidän odotuksia. Ei lähellekään. Mun täytyy ihan ottaa vettä tuosta tuon turkinpippurin jälkeen. Ja nyt tuli niin kuin tällainen muumin. Tää oli mustikkavadelma, lakritsi. Ja joo, me maistetaan nyt seuraavaksi tätä. No mitäs mieltä olet tästä? Tää on mun mielestä ehkä paras tähän mennessä. Mä oon samaa mieltä. Ei tää silti oo ihan silleen. Mitä mä odotin? Ei, vähän esanssinen toi vadelmalle se eniten maistuu. En mä mustikkaa siinä maista yhtä. Välillä on hyvä ottaa vettä. Seuraavaksi meillä on tää ihan perus lagritsi original. Et siellä ei ole sisässä mitään. Jos toi on tuore laku, ettei se ole kauan hyllyssä ollut kaupassa, niin toi voi mennä kärkeen. Niin. Tämä meni ihan ehdottomasti listan kärkeen. Ylivoimainen. Eli 5/5. Sitten seuraavaksi tämä. 5/5. Joo, tämä on pehmeä ja tuore. Joo. Ja seuraavaksi tämä pop candy. Eiku hetkinen pop. Tämä kermatoffee. Mä en ole tuota syönyt koskaan. En mäkään. Mut joo. Nyt maistetaan. Siis tässä luvattiin, että olisi tällaista oranssia. Ei ole toi oranssia nähnytkään. No onkohan ei. Se vanhentunut? No ehkä ei. No maistetaan. Joo. Maistapa sä ensimmäinen. Joo. Kyllä tässä niinku kermatoffee maistuu, mutta ei tää kyllä mene siihen jatkoon. Ei. Tää ja kyllä tää meni jatkoon. Joo. Tää on ehkä joku, kyllä tää 3,5 multa saa. Multa sama. Mutta tää on ihan ylivoimainen tää peruslaku. Mm. Ihan paras. Ja nyt on sitten nää, mitä ihmeitä nää nyt olikaan. Otetaan sieltä jokut meillä. Otetaan sellaiset lueperryt. Joo. Mm. Nää on tällaiset. Meillä meni tää suuhun, tai mulla. Mä laitan nyt. Aika kirpeä ja kova. Kestääkö tää pitkään suussa? Mm.
Ei kauaa. Ihan henki salpautuu. Ai kauheeta. Kuka näitä voi syödä? Mulle kulje henki. Nää pitäis lailla kieltä. Musta nää on tosi hyviä. Okei. No, jos joku haluaa jotain todella erikoista, ostakoon näitä, vai mitä? Joo. Nää on sitten tavanomaisia. Joo. Raku on paras. Okei. No niin, tää oli tämmönen joulunalunen. Maisteltiin lakuja ja muita. Noi oli kyllä erikoisen kirpeitä. Ei ole ehkä enää niin kirpeitä, kun on ollut vähän aika suussa, mutta kyllä täytyy ottaa vettä. No niin, kiitti kun katsoit tämän. Joo, moikka! Moi moi!